Iltapäivää kaikille. Aloitetaan. Eli tänä keväänä alkoi nämä puutiaisaivokummerokotukset nyt sitten Paraisilla ja Simossa. Ja kohderyhmänä on vakituisesti siellä asuvat tai vähintään 4 viikkoa kesäaikana oleskelevat, luonnossa liikkuvat. Näillä tavoitellaan siis käytännössä mökkiläisiä. Ja kaikki rokotettavat tulisi olla 3 vuotta tai sitä vanhempia. Alle 3-vuotiaita ei rokoteta. Ja kaikki rokotukset toteutetaan siellä Simossa tai Paraisilla, että vaikka se mökin omistaja asuisi vaikka Kuopiossa, niin hän ei siellä Kuopiossa saa niitä rokotuksia, vaan hänen pitää hakea ne sieltä Paraisilta tai Simosta, missä se mökki nyt on. Asetus on tällä näkymin voimassa siis vuoteen 2020, eli vajaa 4 vuotta. Ja rokotemääriä on nyt nopealla aikataululla pyritty ostamaan riittävästi. Tähän aika myöhään vasta tuli tämä päätös, että tämä on nyt tänä vuonna mahdollista, että me on saatu tähän nämä rahat. Ja rokotteita saapuu maahan vähitellen ja sen takia rokotuksia kannattaa hiukan porrastaa, että niitä, jotka on riskissä aikaisemmin kesällä, niin pyrkiä rokottamaan aikaisemmin. Ja sitten jos lähinnä vaan poimii puolukoita syksyllä, niin jos voisi hakea sitten tämän rokotteen ehkä vähän myöhemmin. Mutta tämä on siellä Paraisilla ja Simossa ihan varmasti kunnossa ja rokotukset tosiaan pyöritetään ihan siellä heidän toimestaan. Ja on olemassa 2 rokotetta ja kilpailutuksen seurauksena siis kansallisessa rokotusohjelmassa tällä hetkellä on tämä Ticovac. Ja siinähän tämä aikuisen ja lasten tai nuorison rokotevalmisteen ikäraja on tuo 15 vuotta, eli 15-vuotiaille vielä annetaan tätä junioriannosta ja sitten siitä ylöspäin ihan aikuisille tarkoitettua annosta. Aikataulu siis ensimmäisenä vuonna, jos koskaan on jo aikaisemmin rokotettu, niin on 2 annosta, sanotaan noin kuukauden välein, mutta siis sitä voi myöhästyttää. Se on 1-3 kuukautta se oikeasti se toisen valmisteyhteenvedon mukainen annostusaika sille toiselle annokselle ja sitten 3. voidaan antaa joko 1,5 vuoden tai yleensä niin kuin vuoden päästä sitten keväällä. Ja tarvittaessa voidaan se toinen pistos antaa kyllä jo 2 viikonkin kuluttua ja silti ei vielä tarvitse antaa ylimääräisiä annoksia. No sitten yleisimmät kysymykset on tämä kananmuna-allergia ja raskaus. Että rokote tehdään kananalkiosoluissa ja sen takia ei niinkään sisällä niitä kananmunan proteiineja. Ja kananmuna-allergisen voi yleensä rokottaa aivan normaalisti ja tämä poikkeaa hiukan siitä valmisteyhteenvedosta. Ja raskaus ei ole vasta-aihe, mutta tutkimustietoa, että raskaana olevia olisi rokotettu ja seurattu, niin sitä on aika vähän. Tähän ei ole elävä rokote, että oikeastaan sellaista mekanismia, millä tämä nyt aiheuttaisi niitä sikiövaurioita esimerkiksi, niin ei juurikaan ole olemassa. Mutta herkästi käy niin, että jos siinä raskaudessa sitten tulee joku vaikeus, niin sitä rokotetta herkästi syytetään. Ja sen takia ei kannata nyt ehdon tähden rokottaa, mutta jos on selvä riski, niin tietenkin sitten. Kysymyksiä ja vastauksia on tuolla meidän verkkosivuilla. Sieltä niitä voi käydä katsomassa, jos on tähän liittyen. Tässä on vielä siitä aikataulusta tähän ohjelmaan, mikä Paraisilla ja Simossa nyt pyörii, niin siihenhän ei kuulu tehosteet. Se on 3 perusrokotussarjan perusrokotusannoksen ohjelma. Se ei ole optimaalista, mutta nyt tällä hetkellä se on sellainen se ohjelma. Eli tehosteet pitää maksaa itse. Mutta yleisesti näistä tehosteista aika kohtalaisen hiljattain me olemme muuttaneet hiukan näitä tehosteiden antoaikoja. Eli jos on alle 50-vuotias, niin saatuaan nuo 4, mitkä on vihreällä merkattu tuossa nuo rokoteannokset ja nuo välit on tuossa ylhäällä nuo numerot, niin saatuaan 4 rokoteannosta, niin sen jälkeen nämä nuoremmat ihmiset on käytännössä hyvässä suojassa 10 vuotta. Ja sitten vanhemmat ihmiset joko 5 tai 3 vuoden välein pitäisi ottaa sitten jatkossa niitä koko ajan niitä annoksia, jos vaan altistusta edelleen on. Vaikka nämä tehosteet siis ei kuulu tähän Simon ja Paraisten rokotusohjelmaan, niin semmoisen ohjeen olemme antaneet, että jos on epäilyä siitä, että onko 3 annosta saatu vai ei, niin silloin ehdottomasti kannattaa antaa se rokote. Että pyritään siihen, että kaikki rokotetut, että heillä olisi ainakin se perussarja. Vielä yleisesti, että ketkä nyt sairastuu, niin ikä on merkittävin tekijä oikeastaan, joka vaikuttaa tämän taudin yleisyyteen. Ja tässä on nyt rekisteröidyt tapaukset Suomessa
11 vuoden ajalta, niin ne painottuu tuonne vanhempiin ikäluokkiin. Sitten kaiken lisäksi, sen lisäksi, että siellä on enemmän tautia, niin siellä on nämä vaikeimmat taudinmuodot yleisiä. Että tässä on nyt eri ikäisten tautimäärät laitettu niin kuin olemaan yhtä paljon, mutta sitten prosentuaalisesti, kuinka paljon niistä on vaikeita taudinkuvia, niin se nousee iän kuluessa. Eli tuo keltainen on se vaikein taudinmuoto ja vihreä on aivoaineen tulehtuminen ja sininen on sitten vain, että aivokalvo tulehtuu, mikä on lievempi taudinmuoto. Ja nämä vaikeat taudinmuodot selvästi yleistyy, kun ikä nousee. No sitten jonkin verran kysytään, että no minkä takia se alkaa siitä 3 ikävuodesta se rokottaminen, että miksi niitä pikkulapsia ei rokoteta. No serologisessa tutkimuksessa Ahvenanmaalla pikkulapsilla ei juuri löydetty vasta-aineita, eli ne eivät olleet kohdenneet sitä virusta juurikaan. Eli oireettomatkin tartunnat oli vähissä. Ajateltiin, että altistusaika ehkä vuosittain on sen verran lyhyt, että kun viruksia pahimmillakin alueilla on vain noin joka 100 punkissa, eli vain noin prosentissa, niin silloin punkkeja pitää olla kyllä jonkin verran kiinni, että se riski saada tämä tartunta nousee. Lisäksi sitten, jos pikkulapsi saa sen viruksen, niin raportoidut taudit on yleensä lieviä. Rokotteen suoja-aika on verraten lyhyt, että jos me oikein paljon sinne sieltä tulisi monta annosta, eli vuoden sisään oikeastaan niin 3 annosta, mikä on paljon, kun se pikkulasten ohjelma on muutenkin aika täynnä niitä rokotteita. Sitten rokote on kyllä rekisteröity 1 ikävuodesta alkaen, mutta tosiaan kansallisessa ohjelmassa on vasta 3-vuotiaasta alkaen. Yksi merkittävä syy on myös se, että se rokote aiheuttaa selvästi enemmän kuumetta juuri näille niin kuin tämmöisille pikkulapsille, mikä se olisi toddler englanniksi, mutta tämmöisille pikkutenaville, alle 3-vuotiaille, käveleville, niin heille selvästi enemmän tästä rokotteesta tulee kuumetta kuin sitten vaikka 5-6-vuotiaille. No sitten muuten, jos jätetään ikä huomioimatta, niin ihmiset, jotka sairastuu, niin ne liikkuu yleensä riskialueella maastossa sulamaan aikana työn tai harrastuksen vuoksi. Ja sitten vuotiaisia on yleensä eniten isoja järviä ja meren läheisyydessä, sillä ne tarvitsee paljon kosteutta. Vuotiainen ei juo, vaan se tarvitsee sen kosteuden, sen tavallaan sen kuorensa tai nahkansa tai ihonsa, mikä se onkin, niin sen läpi. Ja silloin se ei hyvin kuivissa oloissa oikeastaan pysty olemaan. Eli mökkiläiset ja veneilijät, jotka on paljon saarissa maissa, niin tällaiset on yleisesti nämä, jotka sairastuu. Lisäksi sitten yksi ryhmä on nämä kissa- ja koiranomistajat, joiden lemmikit ulkoilee ulkona ja sitten ne tuo niitä punkkeja sisälle. Ja se punkki voi ratsastaa siinä turkissa ja sitten pudottautua. Näin kun on haastateltu niitä, ketkä Suomessa on sairastaneet, niin siellä on aika usein on muun muassa koiria heillä. No yksi syy voi tietysti olla, että he on nyt semmoista väkeä, joka sitten paljon käy ulkona lenkillä niiden koirien kanssa jossain lähimetsissä. Ja se on varmasti yksi syy. Toinen syy on se, että niitä punkkeja kulkeutuu myös sisään. Mutta tällä rokotusohjelmalla paraisilla ja Simossa ja oikeastaan Ahvenanmaallakin niin ei ole tarkoitus rokottaa joka ainutta ihmistä, vaan näillä on tarkoitus rokottaa niitä ihmisiä, jotka oikeasti altistuu näille punkeille ja näille viruksille, että mitään pitkäaikaissairaita ei ole tarkoitus missään laitoksissa rokotella, että pitäisi keskittyä näihin ja sen takia tämä mökkiläiset on otettu tähän, että se, että sanotaan, että kaikki kuntalaiset rokotetaan, mutta sitten mökkiläiset, jotka voi olla siellä koko kesän luonnossa, niin heidät jätettäisiin rokottamatta. Simossa erikoista, tai ei se ehkä ole erikoistakaan, mutta enkä mä voi sanoa, onko se kiinnostavaakaan, mutta joka tapauksessa se on hyvin pieni alue, millä nämä tartunnat on saatu. Ja niissä on mainittu nämä 5 paikkaa yleensä, Karsikko, Hepola, Ajos, Maksniemi ja Rytikari. Tämä on tämmöinen rinkula, jonka halkaisija on vaan noin 10 kilometriä, kun sitten taas koko Simo on tämän näköinen ja tuo punainen rinkula on tuolla alhaalla, tuo pieni. Eli ne on hyvin rajoitetulla alueella. Ja näin simolaisiakin on kehotettu tavallaan kohdentamaan niitä rokotuksia tonne alueelle. Ei ehkä niinkään sitten, jos liikkuu maastossa jossain muualla, vaan tuolla alueella. Siellä. Ja sitten taas tämä toinen kohde, parainen, niin
Tässähän on useita saaria, Parainen, Nauvo, Korppo, Uutsaari ja Innio, ja näistä kaikki oikeastaan mainitaan joissain, jotka on saanut tartunnan esimerkiksi viimeisen 10 vuoden aikana, joita me ollaan haastateltu, mutta yleisin on Nauvo, Nauvon alue, mutta täältä ei semmoista selvää riskialuetta pysty sanomaan, että kohdentakaa ne rokotukset jonkin tiettyyn paikkaan. Joo, onko kysyttävä? Eikä tarkistetaan vielä, onko verkon kautta tullut, onko salissa kenelläkään näistä TB-rokotuksista kysyttävää, mitkä alkaa tai on käytännössä jo käynnistyneet, ainakin jompikumpi kunnista taisi ilmoittattu jo, että on jo molemmat on jo aloittanut, okei. Okay. No, siis molemmissa on ollut pitkät jonot lehtitietojen mukaan. Tämmöinen kysymys oli tullut, että THL pidensi tätä tehosteväliä ensimmäisen 3 vuoden teosten jälkeen 10 vuoteen alle 50-vuotiailla. Punkkipussi ilmoitti Yksikantaan noudattavansa edelleen aiempaa valmistajan ohjetta. Onko ok? No, ei 3 ensimmäisen, vaan 4 ensimmäisen jälkeen. Eli siinä pitää ensin ottaa nämä 3, jolla saadaan sitten se 3 vuoden suoja. Ja sitten sen 4. jälkeen me ollaan nyt suositeltu, että se 10 vuottakin riittäisi. Ei varmaankaan ole väärin toimia valmisteyhteenvedon mukaisesti, mutta se, joka menee itse ostamaan sen rokotteen, niin hänen ei ehkä nyt sitten tarvitse mennä sinne 3 vuoden päästä, vaan hän voi ajatella, että hän menee ostamaan sen rokotteen tai rokotuksen sieltä punkkipussista vai mikä se oli, niin hänelle riittäisi vähän pidempikin aika, että hän on tässä se ostava, maksava asiakas, niin hän voi ihan hyvin noudattaa tätäkin. Oliko salissa kelläkään mitään kysymistä TB-rokotuksista? Salissa vankkumaton hiljaisuus.